Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 9.12.2021 antanut hallituksen esityksen 231/2021. Valtioneuvosto on 9.12.2021 antanut eduskunnalle selonteon 10/2021 valtioneuvoston ihmisoikeuspoliittinen selonteko. Eduskunnalle on annettu hallituksen kertomus kielilainsäädännön soveltamisesta 2021. Eduskunnalle on annettu Valtiontalouden tarkastusviraston erilliskertomus eduskunnalle finanssipolitiikan valvonnan raportti 2021. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 18 kirjalliseen kysymykseen. Päiväjärjestyksen kolmantena asiana on hallintovaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee hallintovaliokunnan jäseneksi edustaja Mari Rantasen ja varajäseneksi edustaja Jussi Halla-ahon. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen neljäs asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 211/2021 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen viides asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 133/2021 sisältyvät 1-6 lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Eduskunta hyväksyy mietintöön sisältyvät lausumaehdotukset. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kuudes asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Aittakumpu. Arvoisa rouva puhemies, elämme kulkutaudin keskellä ja olemme samalla valmistautumassa tammikuun aluevaaleihin, ja nyt tässä hallituksen esityksessä ehdotetaan muutettavaksi vaalilakia. Tavoitteena on edistää varusmiespalvelusta tai naisten vapaaehtoista asepalvelusta suorittavien mahdollisuutta äänestää. Tämän myötä voidaan järjestää laitosäänestys varuskunnissa ja yksiköissä. Tällä tavalla pystytään vähentämään tarvetta kuljettaa varusmiehiä erikseen yleisille ennakkoäänestyspaikoille. Tämä sujuvoittaa äänestämistä ja parantaa myöskin äänestämisen terveysturvallisuutta nyt kulkutaudin aikana. Esityksen mukaan vaaleissa toimitettaisiin laitosäänestys puolustusvoimien varusmieskoulutusta antavien joukko-osastojen varuskunnissa ja Rajavartiolaitoksen varusmieskoulutusta antavissa yksiköissä. Laitosäänestyksessä voisivat äänestää varuskunnissa ja yksiköissä varusmiespalvelusta tai naisten vapaaehtoista asepalvelusta suorittavat äänioikeutetut. Arvoisa puhemies, tämän vuoden kuntavaaleissahan toimitettiin laitosäänestys näissä varuskunnissa ja yksiköissä, ja se koski noin 15 000 varusmiespalvelusta tai vapaaehtoista asepalvelusta suorittavaa äänioikeutettua. Tämä onnistui koronapandemian johdosta säädetyn vaalilain väliaikaisen muutoksen nojalla, ja nyt tästä muutoksesta ollaan tosiaan tekemässä pysyvä. Tällä tavalla korona, vaikka se on viheliäinen vitsaus meille kaikille, on myös laittanut vauhtia muun muassa tähän varsin järkevään ja tärkeään uudistukseen, joka palvelee äänioikeuden käyttämistä myös normaaliaikana. Toivon mukaan tammikuun aluevaaleissa on mahdollisimman laajasti koko maan tasolla käytössä myös muita kuntavaaleissa hyviksi havaittuja uusia käytäntöjä äänestysten terveysturvallisuuden parantamiseksi. Arvoisa puhemies, perustuslakivaliokunta yksimielisessä mietinnössään toteaa ja esittää, että eduskunta hyväksyy tämän esityksen muuttumattomana ja
samalla myöskin korostaa sitä, että ketään ei tietysti voi käskeä käyttämään äänioikeuttaan ja on tärkeää, että äänestäminen voi varuskunnissa tapahtua mahdollisimman vapaasti. Esitetyt muutokset on tarkoitettu tulemaan voimaan mahdollisimman pian, jotta ne olisi käytettävissä jo aluevaaleissa. Arvoisa puhemies, äänestysinnon lisääminen ja äänestämisen terveysturvallisuuden parantaminen on tärkeää. Yksi keino on helpottaa äänestämistä viemällä se sinne, missä ihmiset ovat ja liikkuvat. Tämä varusmiesten ja vapaaehtoista asepalvelusta suorittavien naisten äänestysmahdollisuuden kohentaminen on erittäin hyvä ja kannatettava. Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, tämä vaalilain uudistus ja korjaus on ihan tervetullut. Tästä on pitkään puhuttu ja hyvä, että varusmiesten äänestämistä helpotetaan nyt pysyvämmin, eli tämä kokeilu saadaan vaalilakiin kirjattua. Kaiken kaikkiaan meidän pitäisi tehdä toimenpiteitä, että äänestämisestä tulisi entistä helpompaa matalalla kynnyksellä. Osalle meistä äänestys on sellainen päivä, että halutaan laittaa äänestystakki päälle ja lähteä äänestämään ihan sinä pyhäpäivänä, mutta vielä tärkeämpää kuitenkin olisi se, että yhä useampi kertoisi mielipiteen vaaleissa, että emme menisi kohti sitä tilannetta, että jopa alle puolet äänioikeutetuista kertovat mielipiteensä. Nämä ovat huolestuttavia merkkejä, joita olemme muun muassa Yhdysvalloista kuulleet, kun vähemmistö alkaa käyttää valtaa ja se synnyttää erilaisia huolestuttaviakin piirteitä. No aluevaalit sitten, olen yrittänyt vähän nostaa keskustelua siitä, että onko todella niin, että tammikuussa Suomessa voidaan järjestää terveysturvalliset aluevaalit. Sitä pitäisi tässä vaiheessa keskustella, pystytäänkö varmistamaan koronakaranteenissa oleville mahdollisuus äänestää, kuinka paljon tammikuussa ihmisiä on koronakaranteenissa, sairaalahoidossa, peräti tehohoidossa. Miten heidän äänestyksensä tässä vaikenevassa koronatilanteessa varmistetaan? Miten tämä on varmistettu kuntavaalien jälkeen? En ole itse löytänyt sellaista vastausta, missä meidän vaaliviranomaiset olisivat kertoneet, että mikä on ratkaisu tähän pahenevaan koronatilanteeseen. Sain vähän arvostelua, kun nostin tämän ongelman esille muutama viikko sitten, ja näyttää siltä, että tässä mennään vaalien suhteen vähän sammutetuilla valoilla kohti vaaleja, ja samaan aikaan koronavalot palavat ja vilkkuvat punaisena. Ja pahaa pelkään, arvoisa puhemies, että tammikuussa Suomessa ei voida järjestää koronaturvallisia vaaleja, vaikka itse toki muuta toivoisin. Edustaja Kiljunen, Kimmo. Arvoisa rouva puhemies, voin hyvinkin yhtyä edellä käytettyihin kahteen puheenvuoroon siitä, että tämä vaalilain pieni tarkennus siitä, että laitoksissa, tässä tapauksessa varuskunnissa voitaisiin äänestää, on sinänsä tervetullut uudistus, koska se lisää mahdollisuutta helpottaa äänestystä näissä laitospaikoissa ja sitä kautta äänestysprosenttiakin pystytään nostamaan. Mutta arvoisa puhemies, tässä ehkä tämmöinen kerettiläinen huomio on paikallaan, jos katsotaan kansainvälistä asiaa. Nimittäin Suomessa avoimessa demokratiassa tämä on luonteva uudistus, mutta tiedän hyvin, kun olen ollut kansainvälistä vaalitarkkailua tekemässä monenlaisissa yhteiskunnissa, jopa autoritaarisissa maissa, ja niissä meidän vaaliraporteissa me suhtaudumme erittäin kielteisesti siihen, että laitoksissa suoritetaan tällaisia yhteisäänestystilanteita, tai jos varuskunnissa tehtäisiin äänestyksiä, niin se on isolla huutomerkillä. Se on isolla huutomerkillä, koska tässä näissä tämän tyyppisissä tilanteissa niin siinä on helpostikin huoli siitä, että tämä on manipulatiivinen tämä prosessi luonteeltaan. Kuten sanottu, tämä on yhteiskuntakontekstissa katsottava tämä asia, ja Suomessa eletään avoimessa demokratiassa, ja me olemme vaalisalaisuus ja yksilöllinen käyttäytyminen tuossa tilanteessa on takuulla turvattu. Silloin, jos se tapahtuu enemmän tämmöisenä joukkueena tai osana kokonaisuutta, niin silloin siinä on nämä vaalisalaisuuteenkin liittyvät piirteet ja jopa tämmöinen painostuspiiri mahdollisesti olemassa. Halusin vain tämän kertoa, että tämä riippuu vähän tilanteessa, mistä sitä katsotaan. Edustaja Kemppi. Thank you.
arvoisa rouva puhemies! Tämä hallituksen esitys on varsin hyvä, kuten olemme kuulleet alustavasta keskustelusta. Äänestäminen jatkossa mahdollista myös laitoksissa, kuten varuskunnissa. Ja tätä on jopa kokeiltu viime kuntavaaleissa, eli sikäli meillä on varmoin jaloin voimme päättää tästä hallituksen esityksen jatkosta. Ylipäätään äänestyskäytäntöjen kehittäminen on tärkeä asia ja hyvä asia, joka on noussut jo keskustelussa aikaisemmin keskusteluun. Olen huolissani kuitenkin äänestysprosenteista, ja juuri sen vuoksi tämän kaltaisia hallituksen esityksiä tulee edistää. Poikkeuksellisen kevään kuntavaalien äänestysprosentti oli alhaisin 70 vuoteen. Äänestysprosentiksi jäi 55,1%. Vuoden 2017 vaaleissa äänestysprosentti laski jo 3,8 prosenttiyksikköä, joten tämä trendi on ollut jatkuvaa ja sen takia erittäin huolestuttavaa suomalaisen demokratian ja erityisesti lähidemokratian näkökulmasta. Kuntavaalithan ovat ilman muuta Suomen tärkeimmät vaalit, ja nyt kun menemme tähän hyvinvointivaaleihin, aluevaaleihin tammikuussa, jolloin myös tämä esitys on sitten voimassa, jos kaikki menee hyvin, niin kyllähän tämä tarvitsee tehdä myös muutoksia. Meidän tarvitsee tehdä muutoksia, jotta me saamme tuota äänestysprosenttia nousemaan noihin tuleviin aluevaaleihin. Erityisen huolissani olen nuorten äänestysaktiivisuudesta. Se kasvoi lievästi viime kuntavaaleissa, mutta siitä huolimatta nuoret äänestävät muita ikäryhmiä vähemmän ja nuorten osallisuus kuntien päätöksentekoon huolestuttavalla tasolla. Eli nuoret eivät ole läsnä kunnan valtuustoissa sillä tavalla, kun he ovat läsnä yhteiskunnassa. Toivon, että tämä hallituksen esitys tuo muutosta tähän nykytilaan. Emme tietenkään tiedä, miten hyvinvointialueilla tulee sitten käymään, kun näitä vaaleja ei ole ikinä käyty, jotka tammikuussa on edessä. Mutta sen tiedämme, että ne vaalit ovat ilman muuta erittäin kriittiset. Puhumme ihmisten peruspalveluista, puhumme sosiaali- ja terveyspalveluista, pelastustoimen ja oppilashuollon palveluista. Ja niiden tulisi kiinnostaa nuoria myös. Oletan, että tämä hallituksen esitys tulee lisäämään äänestysaktiivisuutta erityisesti varusmiesten keskuudessa, ja edellytämme varmasti eduskuntana, että myös tämä vaalisalaisuus pysyy varuskunnissa erityisen hyvällä tasolla tästä esityksestä huolimatta. Kiitos. Edustaja Kiljunen Kimmo. Arvoisa puhemies, vielä edustaja Kempin innoittamana niin haluaisin korostaa samaa asiaa, että nämä aluevaalit, väliportaan hallinnon ensimmäiset yleiset vaalit Suomessa, niin on poikkeuksellisen tärkeää. Ja nyt on kyllä pelättävissä ihan aidosti, että kun kuntavaaleissa se on laskenut, niin se oli 51 prosentin pinnassa, niin kuin se oli 50 prosentin pinnassa, oli silloin äänestysprosentti, niin on pelättävissä, aidosti pelättävissä, näissä vaaleissa saattaa alkaa nelosella, ellei vielä huonommalla luvulla. Ja tässä suhteessa koko instituution uskottavuus on kyseessä, jos me emme onnistu sitä äänestysprosenttia pitämään riittävän korkeana, koska se legitiimisyys jää niin kovin, kovin heikoksi. Ja tässä tapauksessa tässä lankeaa nyt vastuuta sekä viranomaispuolelle, eli meidän pitäisi tiedottaa tästä vaalitilanteesta aktiivisemmin ja enemmän, niiden vaalien merkityksestä enemmän, mutta myöskin, ja tänään päivänä puhutaan vähän myöskin tiedotusvälineiden roolista, jolla on iso rooli luoda todellisuuskuvaa Suomessa, niin myöskin tiedotusvälineissä olisi toivottavaa, että näihin aluevaaleihin kiinnittäisiin huomiota ja annettaisiin sille tilaa. Puhemies varmaan yhtyy tähän lauseeseen, jos sanoi, että meillä liiaksi on nyt käynyt sillä tavalla, että pienistä asioista on tullut suuria, mikroasioista on tullut jättiläisiä, ja isot asiat, jotka meillä on tässä tahtoo kutistua liian pieniksi, ja kun me olemme vaalitilanteesta, niin silloin vaalitilanteessa nämä ovat isoja asioita, näistä pitäisi tiedottaa kunnolla. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 181/2021 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 192/2021 sisältyvät 1-4 lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn
esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 193/2021 sisältyvät ensimmäisen ja toisen lakiehdotukseen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Eduskunta hyväksyy mietintöön sisältyvät lausumaehdotukset. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 205/2021 sisältyvät ensimmäisen ja toisen lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 206/2021 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 11. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että vuoden 2022 talousarvioehdotuksen ainoassa käsittelyssä noudatetaan puhemiesneuvoston 30.11.2021 ehdottamaa menettelytapaa. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy puhemiesneuvoston ehdotuksen menettelytavaksi. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 12. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 13.12.2021 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen, hyväksytään. Mietintö pannaan pöydälle 13.12.2021 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on maanantaina 13.12.2021 kello 14.00. Tämä täysistunto on päättynyt.